Nyt Kokkalalla napsahtaa lapaa ja sitten Benamour vetää Kokkalan. Pystyy tuossa keskellä toivottavasti Kokkala. Ei nyt tästä voi Herran Jumala, jos Kokkala tästä loukkaantuu, niin sitten on kyllä, sitten on kyllä kaikki maailmankirjat. Selviääkö pikkurangaistuksella? Ei näin. Selkkäänkö siinä tuli? No, siinä Semir Benamour ja katsotaan nyt sitten. Ja ulos. Ja taitaa kauden avaus siirtyy Benamourille. Näin jollain se siirtyy. Karvinen siellä kyselee Benamourilta kuulumisia ja olisi menossa sinne. No mutta mitä sitä kysellä sen kun mennä? Mutta tausta tulee Henrik Lundqvist. Lundqvist lyökiekon rystyltää. Päätyy peräpana Järvet ja sitten tulee kyllä rumasti, todella rumasti tulee Blomqvist selkään. Sitten saapa nähdä mikä on ratkaisu. Se oli kyllä aivan järjetön taklaus Henrik Blomqvistilta, täysin pimeä siinä ruotsalaispuolustajan pannu. Aivan käsittämätön taklaus suoraan selkään, metrin irti mailasta Martti Järvettiä ja aivan suoraan selkään. Aivan järkyttävä ja kyllä pitäisi ilman muuta nyt saapa nähdä mikä on Rönin ja Heikkisen ratkaisu. Kyllä siinä lähtee, kyllä Blomqvist lähtee suihkuun. Aivan oikea ratkaisu, ei siinä ole kahta sanaa. Aivan järjetön. Ja saapa nähdä, mitä tänään vielä illan aikana nähdään. Tästä tilanne vielä uudestaan. Aivan suoraan. Selässä tulee Henrik Blomqvist. Juuri kun pelikas oli päässyt peliin mukaan, saanut lukemat 3-1, niin sitten aivan täydellinen pimentyminen. Nyt on Keränen ja siitä on jo lähdössä seuraava puti ja sen jälkeen Keränen jää tuon taklauksen jälkeen jäähän makaamaan. Ja sen jälkeen isketään kyllä, se taisi olla Cody Kunix, joka siinä taklauksen iskee. Ja sen jälkeen alkaa kunnon hälinä. Ja katsotaan nyt mikä on Mikael Keräsen tilanne ja sen jälkeen katsellaan hidastuksesta tarkemmin, että mihin se osuu. Nyt sitten katsotaan. Siinä on pienessä polvi asennossa ja sen jälkeen tulee Cody Kunix, lataa kyllä mielestäni aika selkeästi suoraan päähän huonossa asennossa olevaa Kerästä ja Keränen lähtee tästä ottelusta pois. Päähän kohdistuneessa taklausta Cody Kunixille tästä PRK. Joten KK on kannalta tilanteessa hyvää ja huonoa. Huonoa on tietysti se, että Mikael Keränen on nyt sivussa pelistä. Kaksi maalia iskenyt hyökkää ja KK pääsee kuitenkin nyt 5 minuutin ylivoimalle. Niin pitääkin. Nyt tulee ja Kanalahti lähtee aika helposti. Kanalahti lähtee kampituksesta. Kyllä se mun mielestä selvä on ja polvi taklauksesta lähtee ulos. Niin helposti. Olihan siinä Henriksson hyvin sijoittunut. Nyt kun nähdään hidastus. Tarkoitin lähinnä, että aika näyttävä heittäytyminen, mutta Hopeen kun katsomus. Ikävä tilanne ja äsken Karalahti syöttäjänä maalissa ja nyt päättyy hänen pelinsä tähän. Ja vitonen, tähän annetaan HPK:lle kyllä erinomainen tilanne tulla tähän peliin mukaan. Tässä nähdään, vähän menee ohi tuo taklaus ja vähän on jalka levällä. Ne kolahtaa yhteen. Se on sitten tulkintakysymys, että annetaanko siitä vitonen vai kakkonen. Ja pelin käynnistys syksyllä. Nyt ottaa Huhtalan kiekon. Huhtalan kimpussa on Tummila ja sitten tulee Nurmi takaa ja karmean näköinen tilanne. Tämä on ensimmäinen tällainen tilanne näissä. Nyt täytyy muistaa myös se, että Huhtala taklas Nurmeen kovaa tässä pelissä alussa. Sen jälkeen Nurmi on ollut kyllä kostomielellä niin kuin koko pelin. Et siinä mielessä, että todella ikävä juttu, että ei sun pidä noin kauan tuommoista miettiä. Jos sut on kerran oikein taklattu, niin mun mielestä Nurmelta törkeä temppu. Toki siinä oli kiekollinen pelaaja Huhtala, että tällä ei perusteltua, mutta kyllä mun mielestä ihan kohtuuton taklaus. Joku kumminkin tietää tämän vielä, että se ei voi olla sattumaa. Että suoraan osui päähän. Suoraan päähänkin vielä.
No siinä nyt tietysti hän katsoo, pelaa toista pelaajaa vastaan, Tommilaa vastaan, Huhtala katsoo taaksepäin, se okei, Huhtalan vastuu ei näe. Ja kova taklaus tietysti, että vaikea sanoa, oliko siinä sitä kostomentaliteettia vai halusiko vetää kovaa vaan, mutta kyllä nämä pitää karsia jääkiekosta pois, että ei noista voi vaan sattua. Ja tietysti Raumalla ollaan tietysti Huhtalan puolesta joku varmaan tyytyväinenkin, että se oli Huhtala, koska muistetaan mitä Huhtala teki Tommi Kovaselle, että se oli ihan yhtä törkeä temppu, eli törkeämpikin temppu kuin tämä.